Jos sä haluat tietää, miten tehdään tämmönen cinematic vlog setup, niin pysy linjoilla. Ollaan tossa 45 asteen kulmassa noin, yläviisto on LED-paneeli ja sen edessä on sateenvarjo. Ja jos mä otan sen varjon pois, niin mä näytän kuinka käy. Tuo on ensinnäkin aika kirkas tuo valo, nyt sitä voisi himmentää, mutta vaikka mä himmentäisin sitä, niin silti tänne toiselle puolelle kasvoja tulee nämä kovat varjot ja aivan liian kirkas on sitten tää toinen puoli kasvoja. Huomattavasti parempi. Sitten on kaksi tuommoista LED-valoa pahtaa punaisena tuolla sivuilla, pikkasen tunnelmafiilistä. Toisella puolella tuolla on ikkuna, sieltä tulee pikkasen luonnonvaloa tänne toiselle puolelle, niin on ihan synkkä toi toinen puoli kasvoja. Jos ei täällä olisi valoja ollenkaan, niin se näyttäisi tältä. Ja vaikka mä säätäisin tota isoarvoa, kuinka paljon, niin eipä se nyt oikein miellyttävä ole. Noin, valoja päällä. Mä kuvaan Sonyn ZV-E1 kameralla. Linssinä on Tamronin 17-28 mm f2.8. Mä kuvaan 25 ruutua sekunnissa Full HD:nä. Sulinaika on 1/50. Silloin tulee tämä liike-epäterävyys kuvaan. Toki mä en täällä nyt heilu näin, niin sitä ei hirveästi huomaa, mutta näin. Isoarvo on tällä hetkellä mulla 640 ja valkotasapaino on 5600 kelviniä, eli sama kelvinarvo kuin tuolla päävalolla. Linssin edessä mä käytän tämmöstä Black Mist suorinta. Tämä on Nisin Black Mist 1/8. Näitä on eri voimakkuuksisia, on 1/4 ja 1/2. Tää tekee nyt sen, että lähtee toi terävin digitaalisuus tuosta kuvasta pois. Vähän pehmentää kuvaa, sitten pikkasen vähentää kontrastia ja näihin valoihin tulee vähän tommosta utuisuutta. Joo, siinä niinku pääpiirteissään. Jokainen voi rakentaa vähän omanlaisensa setin. Tässä niin kuin on mun versio. Tämmönen pieni läpileikkaus aiheeseen. Seuraava video.